Annika Urvikko, hyvä päivä tänään vai mitä mieltä itse olet tämän päivän suorituksesta? No parempi kuin eilen, että ihan tyytyväinen. 2 kultaa ja 1 hopea. Mitä tuosta saldosta ajattelet? No on se ihan hyvä, että ehkä mulla tää viikonloppu oli tärkeintä, että mä saan tehtyä noita sarjoja ja saan niinku pitkästä aikaa sitä kisakokemusta taas, että se oli ehkä mulle tärkeintä tässä viikonlopussa. Mihin olet kaikkein tyytyväisin? No mä olen ehkä tyytyväisin siihen, että mä sain noita vaikeimpia liikkeitä tehtyä, että mä en lähtenyt liikaa helpottaa niitä sarjoja ja sit just noin vaikeimmat alastulot, mikä ehkä sit on vaikeinta just siinä vaiheessa, kun aloitetaan kisakautta tekemään, niin sain ne tehtyä, mutta sitten tuli vähän muita virheitä, mutta niihin mä olen ehkä tyytyväinen. Et just puomi alastulo ja sitten permannolla eilen, niin sitten lopputaittotupla ja tällätteet. Sinut valittiin eilen jo Erika Pakkalan kanssa tuohon Kiinan MM-kisajoukkueeseen. Miltä se tuntui? No kyllä se tuntui ihan hyvältä, että nyt valittiin jo näin ajoissa, niin pystyy sitten keskittyä ihan rauhassa siihen kisaan. Ja on vielä vähän tekemistä, että vielä pitää hioa sarjoja ja vähän saada lisää sinne liikkeitä. Minkälaiset tavoitteet sitten Kiinassa sinulla on? No ensinnäkin mä haluan, että mä pääsen kisa-areenalle, kun viime MM-kisoissa ei käynyt ihan niin hyvin, niin se on ehkä eka tavoite, että mä pääsen sinne ja sitten saan ne sarjat tehtyä siellä. Että tavoite on, että teen paremmin kuin viime MM:issä. Eli silloin tapahtui tuo loukkaantuminen, josta nilkkaa nyt olet sitten siitä toipunut. Missä kunnossa jalka on? No on se sellaisessa kunnossa, että sillä voi tehdä, mutta kyllä se vaivaa vielä. Että mä en nyt oikein tiedä, että miksi se nyt vaivaa vielä, mutta katsotaan, toivottavasti se kestää.